Tervetuloa mukaan online-lihaskuntotunnille, missä käytetään välineitä ja just sellaisia välineitä, mitä sulta löytyy sieltä kotoa. Jos sulla ei ole näitä kaikkia, mitä tässä multa nyt löytyy, niin ei hätää, mä annan kyllä sulle vaihtoehtoja. Osaan liikkeisiin mä annan vaihtoehdon, miten voit tehdä ilman välinettä, ja osaan liikkeisiin annan vaihtoehdon jollain toisella välineellä. Jos sulla on kahvakuula tai painot, niin hyvä juttu, ei tehdä kahvakuulalla sellaisia liikkeitä, mitä ei voisi myös tehdä painoilla, eli ei tehdä esimerkiksi etuheilautuksia tai rinnallevetoa. Tehdään sellaisia liikkeitä painoilla, missä saat lisätehoa siihen liikkeeseen käyttämällä sellaisia painoja, mitä sulta sieltä kotoa löytyy. Eli mulla on tässä esimerkiksi 2-kiloset käsipainot, 4-kilonen kahvakuula, 10-kilonen kahvakuula. Ja jos sulla ei ole painoja, niin sä voit myös käyttää vesipulloja. Täytät vedellä 1,5 litraa vesipullon ja sitten käytät niitä painojen sijaan. Jos sulla on vastuskuminauha, niin tätä ehdottomasti ainakin käytetään ja on hyvä käyttää. Osa vastuskuminauhalla tehtävistä liikkeistä on tietenkin sellaisia, mitä voi tehdä esimerkiksi painollakin. Osa ilman, jos tekee kokonaan ilman painoa tai vastuskuminauhaa, niin silloin sitä liikkeestä saattaa tulla vaan sellainen kehohuoltomaisempi liike. Mutta mä annan sulle myös vaihtoehdoksi sellaisia liikkeitä, mitä voit tehdä kokonaan niiden niin kuin vaikka kuminauhalla tehtävien liikkeiden sijaan niin, että vaikka ne ei vaikutakaan samalla tavalla samaan kohtaan sun kehossa, niin sä saat kuitenkin hyvän treenin. Jos sulla ei ole tämmöistä nauhaa, mutta on esimerkiksi lenkki, niin joissain liikkeissä voit käyttää myös lenkkiä, mutta mä teen pääsääntöisesti liikkeet nauhalla, vastuskuminauhalla. Sitten fysiopallo ja pilatespallo meillä on aikaisemmin ollut jo, toki vastuskuminauhaliikkeellä tehtäviä juttujakin oli jo erässä videossa, mutta mä otan näillä kolmella välineellä kuitenkin nyt sitten, tai teetän teille näillä kolmella välineellä sellaisia liikkeitä, mitä ei aiemmin ollut. Ja pilatespallolla ei tehdä niinkään hirveästi erikseen niitä just pilatespallon liikkeitä, koska se on ehkä enemmän kuitenkin sitten kehohuollollisempi väline, mutta se on hyvä vaihtoehto silloin, jos esimerkiksi sulla ei ole fysiopalloa tai rullaa. Eli joissain liikkeissä myös pilatespallo, voi käyttää pilatespalloa siinä vaihtoehtona. Yksi, mikä on ainakin mukana siis, on tämä fysiopallo. Eli sillä tehtäviä liikkeitä, tyypillisimpiä liikkeitä teetetään teille. Ja sitten tämä rulla. Taas rulla- ja fysiopalloliikkeet, osa niistä saattaa mennä sillä tavalla päällekkäin niin, että pystyt tekemään liikkeen joko rullalla tai fysiopallolla. Eli aina kun on vaihtoehto, niin mä kerron sitten, että mikä vaihtoehto on, tai jos pystyt esimerkiksi tekemään kokonaan ilman. Mut mä annan kuitenkin jokaiseen liikkeeseen, jokaiselle välineelle, jokaiseen liikkeeseen, niin semmoisen liikkeen, mikä on semmoinen tyypillinen liike, että ei lähetä kuitenkaan ihan hirveästi taiteilemaan sillä tai keksimään jotain todella erikoista tai uutta, vaan tyypillisimmät helpot liikkeet, helpohkot liikkeet. Toki esimerkiksi fysiopallolla aika monessa liikkeessä tai kaikissa liikkeissä jonkin verran aina tarvii sitä tasapainoilua myös mukaan, mutta en tee tätä teillä sellaisia ihan älyttömän vaikeita juttuja. Sitten tämä rullajuttu, niin nyt kun on lihaskunnosta kyse, niin hyvä olisi, jos sulta löytyisi tämmöinen silunen rulla, koska tarkoituksena ei nyt lihaskuntotunnilla ole hieroa kehoa. Mutta jos sulla kuitenkin on nystyrällinen rulla, niin jos se on semmoinen pehmeähkö, sekin silloin käy. Tai jos se on semmoinen jo aikansa ollut ja elänyt ja pehmennyt, niin silloinhan se ei hiero oikeastaan enää
hirveästi mitään, niin silloin sekin käy oikein hyvin. Mutta mielellään kuitenkin ehkä silunen rulla, koska tosiaan ei tehdä hierovia rullauksia. Käytetään niitä vaan niiden lihaskuntoliikkeiden apuna. Ja kuitenkin, koska kyse on tunnista, yhdestä tunnista, niin hirveän montaa eri vaihtoehtoa ei keretä tekemään. Eli mulla on tämmöinen iso arsenaali tässä nyt näitä välineitä sen takia, jotta mä voin näyttää sulle vaihtoehtoja, jos sulla ei kuitenkaan ole näitä ihan kaikkia. Mutta jos sulta esimerkiksi löytyy joku paino, jonkinlainen paino, kuminauha ja vaikka fysiopallo tai rulla, niin sillä pärjäät jo tosi hyvin. Tai edes yksi näistä vaihtoehdoista. Tarkoituksena ei ole siis se, että sä lähtisit siellä välineurheilemaan ja vaihdat mun kanssa samaan aikaan aina sitä välinettä, vaan sä valkkaat jonkun yhden ja teet sitä. Ja sitten seuraavalla kerralla, kun sä teet sitä videota uudestaan, kun sulla on ainakin se viikko aikaa tehdä uudestaan treeni, niin sä voit valkata toisen vaihtoehdon, jos sulla on siis jokin toinenkin väline käytettävissä. Mutta joo, hei, tuun mukaan keskiviikkona 16.00–17.00 tai sitten kun ehdit sen kello 4 jälkeen, eli video online-tunti jää YouTubeen noin viikoksi ja sieltä voit sitten käydä sitä videota läpi sulle sopivana aikana ja niin monta kertaa sinä aikana kun haluat.